Kotitilan iso pihlaaja heilui tuulessa ja piti lujasti kiinni syksyn punertamista marjoistaan. Sade piiskasi taukoamatta tuvan ikkunaa. Mikä koiran Nilma, ajatteli Sepikissa uneliaana lastenhuoneen sängyllä loikoillessaan. Se lipoi karkealla vaaleanpunaisella kielellään kiiltävää turkkia ja maukaisi raukeasti. Oli aika pistäytyä vajan takana pissille. Sepi hyppäsi ilman ja tarttui tassullaan ovenkahvaan. Ulko-ovi aukeni ja märkä tuuli hyökkäsi Sepin viiksikarvoihin. Salman nopeasti Sepi hoiti asiansa ja palasi likomärkänä lastenhuoneeseen. Kohta päiväpeiton alta kuului tasainen pörinä. Sepi oli lempipuuhassaan. Pitkään ja hartaasti levättyään Sepi kömpi vällöjen alta. Ulkona oli harmaata ja märkää, eikä kotona ollut ketään viihdyttämässä sitä. Se katseli pitkästyneenä ympärilleen, hypähti notkeasti lattialle ja siitä Matin työpöydälle. Tylsää, se maukaisi. Työpöydällä oli iso laatikko ja sen vieressä hassun näköinen lauta. Sepi haisteli kiinnostuneena isoa laatikkoa ja astui vahingossa laudan päälle. Rn, rn, sanoi laatikko kovaan äänisesti. Laatikon kylkeen ilmestyi värikäs sekamelska, joka sai Sepin karvat nousemaan pystyyn. Se otti 2 isoa askelta taaksepäin ja tutki laatikon kyljessä hyppiviä värejä. Rn, rn, laatikko hyrräsi. Hetken aikaa kuvaa tutkittuaan Sepi innostui. Siinähän oli aivan selvästi ralliauto valmiina lähtöön. Sepi oli aina halunnut rallikuskiksi. Se hiipi varovaisesti lautaa kohti ja kokeili tassullaan laudassa olevia nappuloita. Ralliauto ampaisi liikkeelle renkaat tulvaen. Ei aikaakaan, kun Sepi oli oppinut ohjaamaan autoa. Tassut täristen ja häntä jännityksestä jäykkänä se ohjasi autoa kaarteesta toiseen ajaen välillä nurmikolle, vastaan tulevien kaistalle ja tiiliseinään. Voihan kissan viikset, se miukui innossaan. Sepi ajoi ja ajoi. Laatikon värivärinä ja kova ääni kumisivat sen päässä. Sen vatsa kurni, silmät valuivat ja käpäliä särki, mutta ralliautoilun huuma oli vienyt sen mennessään. Tassut tömisivät nappuloilla kiivaammin ja kiivaimmin ja tunnit vierähtivät huomaamatta. Sille niin tärkeät ruoka, venyttely ja lepotauot jäivät huomiotta. Sepi havahtui, kun Matti palasi koulusta. Matti hymyili Sepin touhuille huvittuneena ja nosti sen lattialle. Sepi oksetti ja huimasi, silmissä vilisi ja korvissa humisi. Lattialla tassuttelu tuntui aivan epätodelliselta. Jos tästä selviän en enää koskaan koske rallilaatikkoon, Sepi ajatteli hoipuessaan tupaan lepäämään. Ja selvisihän se. Sepi jatkoi onnellista kissan elämäänsä syystuulen puhistessa talon nurkissa.